Passive Aggressive AES ja keväthuoltoa tehty. Tällä hetkellä ne ei suuria, mitä tarvitsee tehdä, rasvaus. Ja jos on mennyt piikkejä poikki, niitä voidaan vaihtaa. Sen verran tässä on nyt työntekijällä ollut työalla, että tähän tulee uusi tämmönen osoitin tuolle Crossport-ladalle. Eli se on tässä etureunassa tämmönen lata. Niin tähän tulee uusi osoitin ja näyttö sitä varten. Ja pikkusen tarkistelua muuten ja huoltoa tehdään nyt ulkona, kun ei sovi halliin tämä aukastuna. Niin hyvä keväinen ilma ollut, niin pystyy tekemään ulkona myös. Ja tuossa on edessä on tuommoinen Valametti 705, mikä on meillä tuommoinen pihatraktori, eli ei ole, ei käytetä tämän vetämiseen, mutta sillä voi siirrellä tässä sitä muuta ja koneita yleensä. Eli tähän tulee tämmönen viitamitta-asteikko. Ja sitten tommonen viisari liikkuu tuo crossboardin mukana ja näkee sitten, että missä asennossa se on. Kunhan tämä nyt, tätä ei ole vielä laitettu, tätä mä oon tässä niinku hollilla tällä hetkellä, että ei ole vielä kiinnitetty. Aikaisemmin täällä sylinterin kileissä on näkynyt tämmönen kelevoton asteikko, mistä ei kyllä erota. Kunhan varsinkin siihen, kun siihen pölyä kertyy tähän päälle, niin se on täysin mahdottomuus nähdä, mitä siellä lukee hytistä. Niin, nyt tulee tämmönen pikkusen isompi tuohon, kunhan löytyy. Samalla laitetaan tommoset leviämmät laput näihin kahteen reunimmaiseen crossboardin lapuksi. Saajan pikkusen enemmän siirrettyä maata. Esimerkiksi vesivaosa tai niin sanotussa lopetusvaosa ja muissa vastaavissa. Että kuitenkin nurmea tulee aina viljaa alle meillä, niin se on pakko olla tasainen ja hyvin muotoiltu se pelto, niin koitetaan sillä hakea nyt tuohon vähän helpotusta asiaan. Minulle kaikista tärkeimmät huollossa käytettävät työkalut on tämmöiset paineilmakäyttöiset öljykannut. Elikkä meillä on tällä hetkellä kaksi erilaista. Tuossa on kulmavaihteisiin 80-90 ja tuossa on Valtroissa käytettävää hydrauliikkaa kautta peräöljyä. Tiedän mitä se nykyään on, mutta työnimenä se kulkee meillä XT60. Ennen se varmaan oli sitä, voisi olla nykyäänkin, mutta kaikki tietää mitä se on, eli tuossa käytetään pelkästään sitä ja mä hieman esittelen näitä minun tärkeimpiä huoltotyökaluja. Ja tässä mitä käytetään, missä laitetaan reaktoreihin hydrauliikkaa peräilijä, niin on pikaliitin mulla tämän meillä ja siihen voidaan liittää sitten tämmönen letku. Ja tällä voi sitten laittaa johonkin muuhunkin ja tuo suoraan passaa vapaapaluus, eli voidaan täyttää sitten tuon vapaapalun kautta sitä. Sitten tässä on, mikä on tuo, missä on hydraulit, tämä kulmavaheöljyä, meillä on mittari, eli kun laskee öljyä, täältä näkyy vähän heikosti pimiä, niin on mittari, sen voi nollata. Ja sitten vaan kahtoo ohjekirjasta, että kulmavaihteeseen menee 3,3 litraa vaikka öljyä ja tämän mukaan laskee suoraan sen oikea öljymäärää sinne. Näitä ei ole maksettu mainos, mutta näitä saa Konejunnu Oy:ltä ostettua ja on kyllä käteviä. Nämä on helppoja käyttää, eli korkki auki ja me täytetään aina tuommoisen valumaltaan päällä, että jos jotain vahinkoja sattuisi, niin se jäisi tuohon tai menee tuonne valumaltaan se letku sisään ja sitten vaan pumpusta
minkälaisella pumpulla, nyt on tämmöinen käsikäyttöinen pumppu, sillä öljyä sisään. Tuossa pöntönkylessä on asteikko, että voi näkee paljonko siellä on öljyä sisällä tai paljonko sitä on käyttänyt, jos ei ole mittaria. Ja tuohon vaan pannaan renkan täyttölaite ja lasketaan ilmaa sisällä. Kyleensä on painemittari ja näkee, että minkä verran. Toki siinä on paineventtiili, että jos ylistää voi täyttää. Sitten se kärryveto. Sulla on siellä 20 litraa, voit pitää öljyä tai minkä verran pidätkään. Ja viet se sinne koneen tykö. Ei tarvitse nyt paineilmalle tuja, ei tarvitse mitään muuta kuin viet itse laitteen sinne perille. Ja sitten vaan letku kiinni vapaapaluuseen. Tuolta hanaa auki, että öljy ja paineli. Tai öljy pääsee virtaamaan ja tuosta liipasin pohjaan, niin öljy siirtyy tuonne raktorin perään tai kulmavaihteeseen, mihin nyt haluaakaan. Eli on kyllä mukavaa. Ei ole paikkaa sijoittua tämä öljyvaihtaminen eikä öljyn siirtäminen. Ja tuonne menee joku 20 litraa menee öljyä, mutta se ei se ehkä yhdellä tai painelimman latauksella sitä 20 litraa saa siirretty. Että varmaan se öljy, ei ilmatilavuus jää niin pieneksi. Ja sitten kun se on täytetty, niin otetaan letku irti ja pannaan hanaa kiinni. Sen on oppinut, että kannattaa laskea tältä ylimääräiset ilmat pois, että kannusta se muuten vuotaa johonkin. Jos äsken katsottiin näitä äkeen piikkejä, eli joka nyt ei tiedä joustopiikkiäkeestä, niin kun se ajetaan, niin piikki rupeaa värisemään nää ja murskaa maa murerainetta semmoiseksi, että saadaan maa kylväkuntoon ja siihen pystytään kylvään viljaa, nurmia tai mitä nyt vaan, mitä milloinkin on. Eli tuolla näkyy, niin kohta on kaikki piikit tuolla läpiseekö yksi alkaa. Eli se on joustopiikkiäes. Mutta näitä mietitty, että miksi toiset piikit on tämmöisiä melkein kuluneita. Toiset on pitempiä. Ja no, toki tämä piikki on vaihdettu, sen näkee, tuolla on käännetty tuo terälappu toisinpäin, että tämä ei ole, että tuo on katkenut joskus. Mutta näinkö kahtoo, niin ne on eri mittaisia, että mikä niitä kuluttaa. Että miksi joku piikki, ehkä tämä kun kurvisa käännytään, niin tämä liikkuu pitemmän matkaa. Tämä reunimainen piikki, se voi johtua siitä. Tai sitten jostakin ihan muusta. Mutta tämmöisiä mielenkiintoisia korpifilosofian ajatuksia, että mikä sen aiheuttaa. Sitten jos mennään toiselle puolelle, niin ei täällä tuo vastaava piikki ole kulunut niinkään paljon. Eikä se voi nyt olla sattuma, että tuolla kohdalla on ollut kovempaa maata, mikä kuluttaisi.